jo, kauppakassi video. Käytiin Riismo Central 41.29 yhteensä viikon metot. Tai ainakin pitäisi olla, että mölö. Toinen mölö. Joo. Tuli vähän roskiakin vietyä samalla pois. Vanskutsit, että hedelmäaakkoset. Emmentaalijuustoraaste ja pizzajuustoraaste. Tilli, iso väki tilli. Sitten tortilloihin spice mixi. Pari tomaattisosetta. Jos jaksaa tehdä pizzaa. Sirkusaakkoset. Venäläiset meetwurstia. Valkosipuli meetwurstia. Kevyt nakki. Jalapenoja, niin iso purkki. Chokeri, kiitä chokeri, josta käy pannukakku. Pari tunaa öljyssä paloina pizzaan. Parit lihapiirakat. No, että ei pitäisi syödä, mutta kun ne on hyviä, niin joutuu syömään. Tulinen Rainbow Charlesa. Tortilloja. Pari mustikkaoloa. Mustika keitto. Snellmanin chikanauta. Joo. Näin se homma edistyy. Viipaloitu moniviljaleipä. Ostatte testimielestä tämmönen Rainbow Chalami kiviuunipizza. Sitten taas pannariin, niin mansikka vadelmahillo. Omenaa muutama. Jäävuoret salaatti. Ikmannin mustikka ja metsämarjajogurtti. Ja viimeisenä Rainbow, kevyt mansikkakeitto. Noin nyt käsi. Nyt siellä on taas sit pikkasen särää.
jonkin verran. Nyt aletaan juomaan chumppia. Vedetään tiskit ja syödään vähän karkkia ja vitamiini hinalle. Mitä sä hinaat? Mitä sinä hinaat? Heiti. Näitä ihminen. Joo. Joo. Eikä siin muuta kuin kahvetta ja koneen kimppuun ja tiskit ja varmaan sitten ruoanlaitto sitten näihin tunnelmiin täältä.